Elämät, kaikki kuolevaiset elämät, vanhentuvat. Sielut menee niiden tuhoon tulessa. Aion ikuisesti. Rafael täällä, laulan oman tappeluni. Valmistaudu kuumaan kyytiin, se on menoa nyt. Elämät, kaikki kuolevaiset elämät, vanhentuvat, sielut menee niiden tuhoon tulessa ainiaan. Ikuisesti. Helvetti, helvetti, helvetillä on lakeja. Helvetti, helvetti, efektit ja syy. Verho putoaa, mutta pidä taputuksiasi. Kiemurtele, koska nyt alas tulee kynnet. Nyt saa taputtaa, tiedän, että olen mahtava. Rafael, paholainen. Mikä on parempi kuin paholainen, ketä et tunne? Sellainen, jonka tunnet. Tehdäänkö diili? Ilmestyn ovellesi. Älä kerro Kalmarille. Matoja, ällöttäviä matoja. Etkö halua hyönteiskartuttajaa? Typerykset, kuinka kovaa taistelitte. Urheaa, mutta se on ollut turhaa. Aidot sielut, joita ei voitu ostaa. Tuomittu. Huomattu. Ja napattu. Ei enää diilejä, se on ohi. Viimeinen teko, tuhonne. Ei enää armoa, se on ohi. Tämä toivon talo. Syö! Ihan BTF. Harley on iso valehtelija. On oikeesti hyvä. Minä olen Rafael, pelastajasi.